Verkossa ostaminen ja myyminen voi olla riskialtista. Mitä jos myyjä ei lähetä tuotetta? Entä jos ostaja kieltäytyy maksamasta? Huijauksia ja petoksia on kaikkialla. Siinä SafePocket.eu astuu kuvaan. Toimimme luotettavana kolmantena osapuolena, joka takaa turvalliset ja sujuvat kaupat ostajille ja myyjille. Ensin joko ostaja tai myyjä aloittaa kaupan ja kutsuu toisen osapuolen mukaan. Seuraavaksi molemmat osapuolet sopivat selkeistä ehdoista. Myyjä lähettää tuotteen. Kun ostaja vahvistaa vastaanoton ja tyytyväisyyden, varat vapautetaan myyjälle välittömästi. 100% ostajan ja myyjän suoja, ei maksuriskejä. Nopea ja luotettava, helppokäyttöinen alusta nopeilla siirroilla. Yhdistetty eurooppalaisiin pankkiyhdyskäytäviin. Saumaton osto ja myynti kaikkialla Euroopassa. Maksimoidaksemme luottamuksen, vaadimme henkilöllisyyden todentamisen, jotta vain oikeat ihmiset käyvät kauppaa alustallamme. Ei feikkitilejä, ei huijareita. Olitpa sitten freelancer, verkkokauppias tai tekemässä suurta ostosta, SafePocket suojaa rahasi. Rekisteröidy nyt osoitteessa safepocket.eu ja tee seuraavasta tapahtumastasi 100% turvallinen.